kuka tänne saa tulla ja miten tänne pääsee? No se on hyvin helppo. Meille pääsee tietenkin niin kuin suoraan soittamalla. Siis itse voi ottaa yhteyttä. Voi tulla tietenkin vastaanotolle tuohon lääkärin vastaanotolle ja lääkärin kanssa keskustella siitä. Lääkäri ottaa monesti meihin yhteyttä. Ja sitten voi tietenkin olla joku omainenkin, joka ottaa yhteyttä ja kysyy, että olisiko mahdollista, ja joku voi tulla jopa mukaankin. Mitä semmoisessa tilanteessa tapahtuu, kun teidän tietoon tulee, että jos jossakin kodissa on tapahtunut joku äkillinen kriisi, mitä te silloin teette? No se riippuu siitä kriisistä. Että jos on esimerkiksi tämmöinen näin iso kriisi, että siellä on kohdannut tätä perhettä kuolema, joko lapsen kuolema tai aikuisen kuolema, niin sehän on semmoinen vakava iso kriisi. Ja silloinhan me tietenkin ollaan niin kuin yhteydessä siihen, mehän niin kuin sanoin, että vähän niin kuin paikan päällekin oikeastaan mennään, otetaan yhteyttä siihen. Se voi ottaa joku meistä kriisiryhmän jäsenistä, mutta jos me ollaan paikalla, niin me otetaan yhteyttä. Ja jos se tulee vaikka sillä, että se tapahtuu vaikka illalla tai yöllä, niin monestihan me mennään aika nopeasti sinne paikan päälle. Mutta tässä pienemmissä kriiseissä sitten, tai mikä on pieni ja pieni, mutta että sitten ihmiset niin kuin itse ottaa monesti näisiin tämmöisiin avioeroasioissakin, kun on, niin sekin on kuitenkin sillä se, se on iso kriisi esimerkiksi lapsille, ja ne haluaa niin kuin apua siihen, että miten he kertoo lapsille, miten he selviävät tästä eteenpäin, ja jos on huonot välit tai riitaisuutta tai jotakin muuta, niin niihin sitten semmoisia vähän työvälineitä, että miten tästä mennään nyt eteenpäin. Se on paljon semmoista keskustelua ja sovittelua ja miettimistä, että miten järjestetään kaikki tapaamiset ynnä muut. Ne on semmoisia kriisejä sitten. Ja täällä on sitten vielä semmoisiakin kriisejä, kun tuolla tunturikeskuksessa saattaa tapahtua jotain vakavaa, niin silloin yleensä palopäälliköltä tulee pyyntö kriisiryhmästä, että se on sitä kautta tulee sitten meidän tähän lähtee sitten kaikki mahdolliset voimat, jotka... Joo, ihan paikan päälle. Eli jos tuolla tunturissa esimerkiksi tapahtuu kuolemantapauksia tai tämmöisiä, niin siellä sitten sinne mennään. Et meillä on täällä niinku semmoinen kriisiryhmän lista, josta meidät tavoittaa ihan sitten niinku nämä toimijat täällä, niinku meidän ammattitoimijat, niin tavoittaa meidät niinku henkilökohtaisesti, että ne on semmoisia hälytyksellisiä työtehtäviä sitten. Miten näistä kriiseistä sitten selvitään? Minkälaisia onnistumisia te näette täällä teidän työpaikalla? Joissakin menee pitemmän aikaa, että riippuu just siitä kriisin laadusta, että mikä se on sillä, että jotkut vaatii tosikin pitkään, että jotkut tämmöiset itsemurhat ja lapsen kuolemat on aina semmoisia vakavia ja niissä perheenjäsen tarvitsee tosi pitkäänkin tukea. Siis sitten on näitä sitten tämmöisiä pienempiä kriisiä, niin niistä ihmiset kuitenkin selviää yllättävän hyvin. Että se juuri, että jos ne saa sitä apua ja osaa hakea sitä apua, että se ei kerkiä niin kuin tulla jotenkin pahemmaksi joku masennus tai ahdistus tai lapsella jotakin isompia ongelmia jo monta vuotta. Mutta jos hakee ajoissa, saa pistää apua ja hakee, niin ne minusta selviää tosi nopeasti. Meillä on sikälikin hyvä vielä se, että meillä on niin iso porukka täällä, että se on sosiaali- ja terveyspuoli tuntee toisensa ja meillä on hyvä yhteistyökyky, niin me pystymme asioita järjestämään suht helposti, ettei ole semmoista erilaista luukkujuttua, että pitäisi niin kuin kukaan ei tule mistään mitään, vaan meillä on se puoli siinä, että tunnetaan toistemme työskentelytavat ja minkälaisessa tilanteessa otetaan tai haetaan sitten myös muita toimijoita mukaan. Kuinka nopeasti pääsee tänne avun piiriin ja saa sen ajan, kun apua tarvitsee teiltä? No meillä ei ole kyllä mitään semmoisia isompia jonoja, että etelästä tulevat ihmiset, jotka tulee tänne meille ja tulevat asiakkaaksi, niin ihmettelee, että meille pääsee niin nopeasti. Ja se on kyllä totta, että tänne pääsee aika nopeasti. Viikko yleensä on se aika lähellä se, että se on se viikko, 5 päivää. Saattaa päästä nopeamminkin se riippuen sitten. Tietenkin jos on kriisi, niin sitten siirretään niitä, joilla on vähemmän tarvetta, että tai ei tarvitse niin nopeasti ja sitten otetaan se kriisiasiakas. Sitten vähän sitäkin tietenkin täytyy katsoa.